Tässä on sitten tämä kitkentähara, alumiiniversio, anodisoitu mustaksi, niin käsikahvan saa tuosta pois ja vetämällä, ja sen jälkeen niin voidaan vaihtaa siihen erilaisia varsia. Tässä Fiskarsin yksi 2,4 metriä ja sehän napsahtaa siihen, ja näin ei tarvitse sitten tuolla konttailla kohta, kun mennään vähän katsomaan tuota kasvimaata. Ensin vaihdetaan tuo toinen lapio tuohon. Se voidaan laittaa vaan kiinni. Voidaan sitten säätää tarvittaessa tuota kulmaa vielä eri asentoon, niin se on aina ergonomisempi. No niin, mennään kokeilemaan tuohon kasvimaalle. Vähän hävittää, niin katsotaan. Noin, ja voidaan tuosta vähän jalalla auttaa, niin sinnehän se aika kevyesti lähtee juuri näin. Jos tarvitaan järeämpää, niin otetaan kokonaan ruostumaton tuo kitkentä kautta istutuslapio. Sillä voidaan mennä sitten vielä painaa kovempaa ja varmasti lähtee juuri näin sitten noin ilkeä. Ja vielä siellä on yksi, niin kokeillaan sitten. Ja sitten loput voidaan. Niin lähtee kyllä hyvin juuri näin sitten. Joo, tässä on sitten kitkentähara, alumiininen, erittäin kevyt alumiininen, 1,5 metrin varsi ja tuolla vielä sitten kahva. Ja näähän aina voi irrottaa nämä kahvat ja sitten laittaa teleskoopin jatkoksi, mutta tässä riittää nyt tämmönen, ja katsotaan, ei tarvitse tosiaan konttailla tuolla, niin sillä lähtee aika hyvin tuo rikkaruoho pois ja voi siinä se on. Ja homma jatkuu, niin sinne se, sillä voi vähän kaivaa, niin hyvin se jää tonne piikkeihin kiinni ja saadaan sitten. Kitkentä onnistuu ilman isompia kumarteluita ja juuri näin se sieltä lähtee aika hyvin.